tuu siihen droppaa mun tunnelmaa. Mitä eilistä juttua jankuttaa? Voit sä vetää suu pielet ylöspäin? La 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 la. Älä tuu droppaa mun tunnelmaa. Älä tuu droppaa mun tunnelmaa. Älä tuu droppaa mun tunnelmaa. Hyvä. Sattuko? Ei. Sekin tuli videolle. Nyt hyppää! Fossiili! No niin, kevyesti miinusmerkki, piste miinusmerkki. Oli niin hyvä. Koska Se hyppää oudosti. se hyppää siinä. Mitä meillä on tänään ruokana? Jätteitä. Eikö? Videolla. Jätteitä. Tähteitä meinaan. Gitta on keksi. Gitta ei oo keksiä nähnytkään. Älä tuu siihen droppaa mun tunnelmaa. Droppaa mun tunnelmaa. Mitä eilistä juttua jankuttaa? Ei tuottele jankuttaa. Voit sä vetää suu pielet ylöspäin? Kato mä näytän näin. La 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 la. Älä tuu droppaa mun tunnelmaa. Miksi nää äänet ei tuu?